Tervetuloa Studio Kryptaan. Ja nyt tänään jatkuu kohtaamisia kristikunnassa ohjelmasarja. Ja tänään minulla on ilona pitää vieraanani ortodoksista kirkosta metropoliitta Arsenia. Tervetuloa Arsenia. Kiitos. Ja nyt aivan ensimmäisenä, kun äskenkin sanoin tämän sanan metropoliitta, niin haluan, että kertoisit, että mitä se tarkoittaa. Niin, sehän juontuu kreikan kielestä ja muodostuu kahdesta sanasta, miter ja polis, eli äiti ja kaupunki. Tarkoittaa alueen keskeisen kaupungin piispaa. Ja tuosta viime mainitusta sanasta polis, siitähän juontuu politiikka ja poliisi, joka on niin kaupungin asioiden vartija. Joo, eli piispa. Mutta niin, kyllä. Joo. No piispahan tulee taas kreikassa, niin episkopos tarkoittaa epipäällä, jos kopo katsoa, päältä katsoa. Ja sen tunnuksenahan meillä kirkossa on piispalla kotkamatto, joka on kuvattu sillä tavalla, että kotka leijailee kaupungin yläpuolella ja ikään kuin seurailee sieltä, että se hengellinen elämä on sillä tiellä, millä sen kuuluu olla. Joo. Ja nyt niin kuin seuraava kysymys onkin sitten, että mikä on sinun matka kotkaksi? eli mennään sinun elämäsi tarinaan. Ihan sinne, että mistä olet kotosi ja mikä on lapsuutesi mielenmaisema. Ja mennään ihan niin kuin lapsuuden perheeseen, ja mä kysynkin kaikilta aina, että mikä on varhaisin muisto, minkä muistat? No varhaisin muisto, ensinnäkin, no niin, mä kerron, mä oon kotoisin Lapinlahdelta, mikä varmaan puheestanikin jo kuuluu, sieltä syvältä Savosta, ja ensimmäinen muistoni on hautajaisista, minun enoni, äidin veljen hautajaisista, ja sitten tietenkin siellä oli tunnelma semmoinen, kun aika nuorena kuolleen henkilön hautajaisissa yleensä on. Ja minä taas, kun olin 4-vuotias, niin ajattelin, että pitää nämä itkeä. Täällähän on täytekakkua ja limsaa. Kyllä. Ja oliko sinun perhe siis, olivatko he ortodokseja vai luterilaisia? Ei, luterilaisia. Joo. Minä olen itse liittynyt 17-vuotiaana Suolahdessa. Joo. Ja niin, jos kuvaat vielä tarkemmin sitä lapsuuden perhettä, että mitä sun vanhemmat teki ja oliko se maaseudulla vai kaupungissa vai? Joo, minä olen kotoisin maalaiskylästä. Ja minun isäni oli kirvesmies ja siinä onkin monen polven, että hänen poikansa, minun veli on kirvesmies, hänen poikan taas ja pojan poika myös, että meitä on monessa polvessa kirvesmiehiä. Ja äiti oli kotona, niin kuin siellä kylällä kaikki naisväki oli kotiäitiä ja karjaa hoidettiin. Pieni karjatila. Joo. No se on aika tärkeä, että ei ajatella pikku Arsenia sinne kaupunkiin, vaan nimenomaan enemmänkin lehmien tuoksuun sinne. Joo, ja se lehmien tuoksu on jatkunut. Minä asun edelleen siinä samassa kylässä, missä minä olen syntynyt. Itse asiassa minä olen maalla myös syntynyt ja siinä samassa kylässä asun, missä olen lapsuuttani viettänyt. Joo. Tosi monta kymmentä vuotta siinä välissä muualla. Joo. Ja sitten nyt kun niin itsekin on sieltä Savon suunnalta kotoisin, niin sitten se on ehkä vieläkin jotenkin niin kuin mielenkiintoisempaa sitten saada tietää, että miten sitten Lapinlahden hiekkatien piestä, niin kuin sanotaan, lähtee ihminen sitten niin kuin
nimenomaan niin kuin vielä luterilaisuuden keskeltä tavallaan sitten niin kuin, että miten se tie sitten meni, että miten nämä hengelliset asiat rupesivat kiinnostamaan? No se nyt ei ole pidä ihan paikkansa, että luterilaisuuden keskeltä, nimittäin siellä oli aika paljon siirtolaisia, mun lapsuuden leikkikaverit ja naapurusto, että sillä tavalla ortodoksius on ollut aivan niin kuin lapsuudesta asti minulle jossain määrin tuttua. Joo. Sitten ehkä semmoinen vierailu Valaamoon 73, se vaikutti voimakkaasti minuun ja sitten myös yhdellä henkilöllä on ollut poikkeuksellisen suuri merkitys. Hän oli taidemaalari ja graafikko Ina Koljander, johon mä tutustun ja alussa ne keskustelut oli pitkälti niin kuin kuvataiteeseen liittyvä ja tekniikkaa ja näin, mutta sitten hän oli nyt jo Pyhien joukkoon liitetyn skeemaikumenin Johanneksen rippilapsia ja sitten pikkuhiljaa ne, en oikeastaan osaa sanoa, että mitenkä se, mutta se pikkuhiljaa siirtyi ne keskustelut enemmän niin kuin hengellisiin asioihin ja semmoinen syveni kiinnostukseni kirkkoa kohtaan. Joo, joo. Jos miettii semmoista, se on aina kiinnostava, että mikä on se semmoinen niin kuin sydämen läpikäyvä joku hengellinen kokemus tai niin kuin semmoinen, että milloin ja miten ensimmäistä kertaa jotenkin niin kuin oivalsi Jumalan rakkautta, jos sitä koit kuvata, niin miten? No kyllä mä sanoisin, että kyllä se oli varmaan se Valamo-luostarin käynti, se oli niin kuin vaikuttavaa minulle sillä tavalla, mutta mulla ei ole ollut semmoista, voi sanoa jotain jyrkkää kääntymystä, että se on ollut vaan niin kuin tasaista menoa ja mä ajattelin, että sillä, se onkin parasta ihmiselle, jos elämä on sillä lailla arkista ja tasaista, että hengellisessä elämässäkään ei ole mitään semmoisia vahvoja niin kuin sanotaan, taapurin kokemuksia eikä sitten myöskään masennuksia, vaan että se olisi kutakuinkin siinä keskiviivalla liikkumista, koska sieltä ylhäältä hurmiotilasta on vaikea laskeutua siihen keskiviivalle ja taas sieltä masennuksesta on vaikea nousta siihen keskiviivalle. Niin, eli kannattaa pitää aaltoliikkeenä siinä keskiviivan tuntumassa elämää, näin joo. Minä ajattelen. Eli se meni niin kuin tulee ensikosketus ortodoksisuuteen ja sitten sen jälkeen niin kuin, sehän ei ole itsestään selvää sitten, että lähtee opiskelemaan ortodoksiteologiaa ja miten se meni sitten niin pitkälle? No jo oikeastaan itse asiassa kansakoulussa, niin mä ihmettelin, että miten heillä on, niin kuin ortodoksella oli eri uskontotunnit. No sitten mä lainasin kavereilta kirjoja ja luin heidän ortodoksista ja uskontokirjaa ja sillä tavalla pääsin sisälle jollain tasolla. Ja tietenkin kirjastot auttoi, että vaikka siinä vaiheessa 70-luvulla niin oli varsin vähän vielä kirjallisuutta ortodoksista kirkosta ja ortodoksista uskosta ylipäätänsä, että joku Dimitri Tarvasahon kirja, jota oppikirjoja oli. Mm. No sitten se, ehkä siinä 70-luvun loppupuolella silloin se alkoi niin kuin tuntua hyvältä, että lähden opiskelemaan. Ja mä olin töissä Suolahdessa ja sieltä käsin kävin Jyväskylässä ikonimaalauspiirissä, Jyväskylän ortodoksisen seurakunnan ikonimaalauspiirissä ja siellä tutustuin Jyrki Poutaan, joka taidehistoriaa ja ranskan kieltä oli opiskelemassa yliopistossa ja hän oli jotenkin vähän kyllästynyt siihen ja sanoi, että eikö haeta yhdessä pappisseminaariin ja niin me sitten päätettiin ja haettiin ja päästiin. Niin. Hän on ollut myös semmoinen henkilö, jolla on ollut vaikutusta ja edelleen ollaan läheiset ystävät ja on työskennelty jo parina kesänä tuolla Mikkelissä, Mikkelin ortodoksien kirkon seinämaalauksia tehty. Alttari on jo väritetty seinään. Joo, joo. Missä vaiheessa oli sitten pappisvihkimys? Pappisvihkimys oli siinä vaiheessa, kun mä opiskelin Leningradissa 85. Minut vihittiin munkiksi nykyisen Kronstadtin piispa Nazarin kanssa ja sitten semmoinen kuukausi ehkä sitä munkiksi vihkimisestä minut vihittiin diakoniksi ja sitten vuosi siitä eteenpäin
1986 papiksi pääsiäisenä Kuopion katedraalissa. No siis aika iso juttu, että vihitään munkiksi ja sitten se tarkoittaa tietenkin monesta asiasta luopumista. Ja sitten niin kuin motivaatiohan täytyy olla joku. Niin mikä se hengellinen motivaatio sitten oli ja on? Että niin kuin monelle ihmiselle se voi tuntua mahdottomalle ajatukselle, että luopuu esimerkiksi perheestä ja oman perheen saamisesta ja omistautuu kokonaan kirkon palvelukseen. Ortodoksien kirkko opettaa, että on kaksi tietä, joko mennä naimisiin tai mennä luostariin, ja ne on samanarvoista. Koska kyllähän siinä sitten, jos ajatellaan perheessä, niin aviopuoliset hioo niin kuin kivet purossa toisiaan, ja samalla tavalla siellä luostarissa ehkä vielä suuremmassa määrin, koska aviopuoliset on kaikista maailman miehistä ja naisista valinneet juuri sen omansa. Mutta sen sijaan luostarissa niin täytyy tyytyä siihen, että mitä Jumala on sinne kutsunut, että siellä voi olla ihmisiä, joita niin kuin ei ehkä syvästi opi rakastamaan, mutta ehkä sietämään. Niin, ja sillä tavalla niin se on yhtä lailla samalla tavalla kasvattava. Kirkon opetuksen mukaan yksin ei saa jäädä. Ja jos ajattelee hengellistä kasvua, niin se yksin jääminen on todellakin huono asia, koska eihän siinä ei kilvottele oikeastaan mistään. Aina saa päättää kaiken, ei tarvitse tehdä minkälaisia kompromisseja. Ja kuitenkin se hengellinen elämä, sitä voi elää ja se kasvattaa, mikäli on kompromissia, että aina saa läpi sitä, mitä itse ajattelet, vaan joudut niin kuin katsomaan vähän toisenkin näkökulmaa. Ja oikeastaan luostarissa siinä on kolme lupausta. Köyhyys, kuuliaisuus ja naimattomuus. Ja se keskimmäinen niistä on vaikein, se kuuliaisuus. Sulla joku sanoo, eli luostarissa johtaja sanoo, että nyt teet näin ja näin, niin kyllä helposti mieli alkaa kapinoida sitä vastaan ja tulee omia ajatuksia, että kyllä se olisi järkevämpi tehdä näin kuitenkin. Niin. Mutta siinä on se kuuliaisuus. Niin. Kyllä se, minä en ole munkki, mutta olen naimisissa, niin kyllä se vaimon käskyinkin totteleminen on vaikeaa. Se on samasta asiasta. Niin, kyllä juuri näin. Kyllä. Ja on mielenkiintoinen yksityiskohta, että Lutherhan sanoo näin, että jos ihminen haluaa koetella itseään, niin menköön luostariin tai naimisiin. Se on vanha kirkollinen perinne. Juuri näin. Ja siinä on vanhastaan tietenkin se, että koska ei ollut mitään sosiaalisia tukia, eikä ollut sitä tukiverkostoa, mikä meillä täällä oli, se oli joko tai. Että ihminen pystyy elämään se elämänsä ja saamaan kunniallisen hautauksen. Ja ei, tietenkin ne kaikki on takana, mutta myös se kilvoitus, koska niin kuin mä jo aiemmin sanoin, niin sitä ei ole, jos sä olet yksin. Niin. Sulle kasvaa vaan semmoinen egocentrinen käsitys siitä, että kaikki mitä mä teen, niin se on oikein. Ja, niin, ja tällä lailla voi toimia, tällä lailla voi sanoa. Siinähän on helposti, jos ajatellaan niin kuin laajemminkin, niin työpaikkoja, niin siellä yleensä sieltä esimieheltä vaaditaan paljon. Mutta pitää myös hallita ne alaistaidot. Niin. Että ei niitä ole pelkästään esimiestaitoja, mutta alaistaidot myös. Niin. No sitten vielä tarkentava kysymys, että siis mikä on se, niin kuin, tietenkin on tämä niin kuin kaksi tietä, mitä kulkee, mutta miksi mikä on se niin kuin motiivi ja mikä on se hengellisen elämän ydin, mitä sinä munkkina ja pappina elät ja mikä on se viesti, minkä omalla kutsumuksella ja työllä haluat antaa? Kyllähän se päämäärä on, olipa valinta kumpi vaan, niin pelastus. Eikä sillä tavalla itsekkäät lähtökohdat. Itse ajattelin sitä omaa kutsumusta, että se on niin kuin palvelua. Sehän on palvelua luostarissa, koska siellä käy pyhiinvaeltajia paljon. Ja sitten tavallaan se niin kuin antoi semmoisen tietyllä lailla vapauden, koska siellä on aamussa palvelukset, illalla palvelukset, ne rytmittää sitä elämää. Sitten on se yhteisöllisyys, ruokailut yhdessä, mutta niihin väleihin jää aikaa ja oikeastaan päivät ei ole samanlaisia, vaikka ulkopuolinen voi ehkä niin ajatellakin. Että siellä on hyvin monenlaisia
tehtäviä, monenlaisia kiinnostavia töitä. Ja minua henkilökohtaisesti opiskelu kiinnostaa ja tuota, siellä oli sekä erittäin hyvä kirjasto, sekä vanha Laatokan Valaamosta evakuoitu että uusi kirjasto ja sitten myös erittäin mielenkiintoinen arkisto, että historiaa myös kiinnostaa minua. Mm. Että ne oli kyllä semmoisia, voisi sanoa, Valamo-aarteita. Niin. Mm. Tässä tulikin mainittua seuraavan kysymyksen se avainsana, pelastus. Mm. Jos minä olisin synnin hädässä ja tulisin pelastusta etsivänä sinun luoksi ja sitten kysyisin, että piispa Arse, niin miten minä pelastun? Niin minkälaisen vastauksen sinä antaisit? No mä antaisin semmoisen vastauksen, että nythän eletään ortodoksissa kirkossa suurenpaston valmistumisviikkoja. Viime sunnuntai oli sakkeuksen sunnuntai. No mitä se sakkeus teki? Hänhän oli veroherra, veronkantajien esimies ja hänhän niin kuin saattoi itsensä täysin nauru alaseksi nousemalla puuhun. Pieni mies. Mutta siitä huolimatta, että eihän semmoiselta herralta odoteta, että hän nousee. Jos ajatellaan verohallituksen pääjohtaja nousisi täällä puuhun, niin se on naurualainen asia. Mutta hän nöyryytti itsensä nousin puuhun, että saattoi nähdä Kristuksen. Mä ajattelen, että se sakkeuksen sunnunta on samalla tavalla, että me näemme, mitä on edessä, eli se suuri paasto. Siinä hän alkoi katua, muutti elämänsä suunnan. Ja näin ollen, että jos synnihädässä joku tulee, niin sehän on tietenkin ensimmäinen, että täytyy kun alkaa eritellä niitä omia puutteita. Seuraava sunnuntai, mikä on nyt edessä, se on publikaanin ja fariseoksen sunnuntai. Se on kaksi erilaista tapaa. Toinen löi rinta, että kiitos, että mä olen näin hyvä, ja toinen että Herra armahda niin, minua. Kaksi niin. erilaista tapaa. Kumpikin rukoili. Mutta toinen rukoili pöyhkeä, ja sitten kattokaa nyt, kuinka hurskas ja hyvä minä olen, että mä olen täällä joka sunnuntaina kirkossa ja annan rahaa ja niin edespäin. Ja toinen oli todellakin aito. Sillä oli katumus. Ja sitähän tarvitaan, että päästään siihen seuraavaan, mikä on sitten tuhlaajapojan sunnuntai. Että lähdetään kulkemaan, sitä tulee mieleen, että isän kodissa on sittenkin hyvä paikka. Että vaikka otin sieltä ennakkoperintönä rahat ja hassasin ne maailmalle, niin kuitenkin sinne kannattaa nöyränä palata, koska isän kodissa on hyvä olla. Tästä pitää palata, koska synnin hätä, eihän se tule hengellisestä elämästä. Vaan se hengellisen elämän puutteesta. Hätä on niin puutteesta. On aivan samalla tavalla kuin tuhlaaja pojalle, niin sillä ei enää sikojen ruoka maistunut, niin se synnihädässä olevallekaan sillekään ei enää maistu sian ruoka, vaan haluaa sitä, mitä Herran pöydältä annetaan. Sitten se seuraava sunnuntai, tuulepäivän sunnuntain jälkeen, on tuomiosunnuntai. Ja aika hieno kirkkovuoteen liittyvä vastaus, kyllä. Mutta mä kuuntelen. Ja sitten tuota, jos ajatellaan sitä tuomiosunnuntaa, sehän kaskahtaa aika kamalalta. Niin. Mutta siinä täytyy muistaa, että se tuomari ei ole isä tai äiti, ei puoliso, eikä lapset, ei työkaverit, vaan oikeudentuntoinen Jumala. Hyvin helpostihan me toisten ihmisten asioista tehdään niin kuin äkkinäinen päätös, ajatellaan, ai se tolla lailla toimi. Ja kuitenkaan me ei tunneta sitä koko kuvaa, mitä sen taustalla on, minkä vuoksi ihminen tekee niin. Sen näkee Jumala ja Jumala tuomitsee meidät tekojemme mukaan. Ja sitten se viimeinen ennen suurenpaaston alkua, niin se on sovintosunnuntai. Ja se synnihädässä oleva ihminen, sen täytyy ensimmäisenä ajatella, että mun täytyy päästä sinne isäni kotiin takaisin ja kun minulla on riita veljen kanssa tai työkaverin kanssa, niin mene ja sovi. Sillä sitten kun olet sopinut ne riidat, niin sitten on omatunto kevyt ja voi taivaltaa kohti isän kotia ja parempia ruokia, kun on sijalle annettuna. Mutta onko se tuo hieno tie, niin kuin sinä varmasti kirkon isät aikanaan ollut viisaita, kun ne on nämä sunnuntait asettanut näin. Siinä on ollut tietoinen. Ja siinä kuljetaan myöskin kohti pääsiäistä ja
kastetta. Että se, että siinä on varmaan ollut tämmöinen, mä epäilen. Kyllä, totta kai. Mutta että mulla on semmoinen niin kuin luterilais... Anteeksi, onko niin, keskeyttänyt? Niin, anteeksi, joo. Sanon, että vielä niissä, nämä on vasta valmistusviikkoja, niin. Ja sitten niissä surmapastolla no niin, on omat sunnuntait, niin. Ja niillä on omat teemat. Mutta näiden valmistusviikkojen tematiikka on, johtuu siitä, että meillähän on hyvin vaikea ihmisten niin kuin muuntautua tunnetilasta toiseen, tavallisesta ajasta siihen katumuksen aikaan ja suuren paaston aikaan, sen vuoksi ne on ne eri viikot, joilla kaikilla on oma hengellinen sisältönsä ja liturgiset tekstit tukevat niitä. Mm, mm. Mutta se kysymys vielä, että niin kuin, miten minulle piirtyy tämä niin kuin sisältö siitä, että miten näiden kirkkopyhien kautta sitten ihmistä johdataan myös, niin minusta se, niin kuin minulle jää semmoinen olo, että onko se minusta kiinni, onko se minun hyvistä teoista kiinni ja siitä että minä osaan oikealla tavalla elää Jumalan ja ihmisten edessä. Ja niin kuin, kun taas sitten niin kuin luterilaisena pappina minun ajatus viimeisestä tuomiosta on se, että me tuomitaan tekojen mukaan kyllä, mutta me saadaan Kristuksen teot omaksi niin, että me tuomitaankin lopulta Kristuksen tekojen mukaan. Että Kristuksen ansiot peittää minun vajaat tekoni ja minun pahat tekoni. Ja niin kuin tämmöinen luterilainen ennakkoluulo oikeastaan, mä en tiedä onko se ennakkoluulo vai onko se totta, nyt se selviää toivottavasti, niin on se, että niin kuin, kun luterilaisilla on se vanhurskauttamisoppi ja Jumalan työ Kristuksessa on niin kuin kaikkein kirkkain ja tärkein aari ja sitä korostetaan joka paikassa, onko tämmöistä niin kuin Kristuksen kaiken kattavaa valmista armoa ortodoksiperinteessä vai onko se niin kuin kuitenkin vähän epävarmaa koko ajan, että pelastuuko ihminen? No, totta kai se on epävarmaa, koska sen ratkaisee Jumala. Mm. Eihän me voida ottaa Jumalan töitä itsellemme ja ajatella, että minä pelastun, sinä et. Niin, niin. Ei sitä ihminen voi tietää. Niin. Tämä ihmisen tehtävä on vaan elää kristillistä elämää. Me on saatu Raamattu opiksi ja ohjeeksi. Siellä on hyviä ohjeita. Ja sitä pitää lukea ja sieltä sitä hengellistä antia saada elämään ja ohjetta. Ja siinä toivossahan eletään, että pelastutaan, jos ne Kristuksen käskyt täytetään. Niin. Tässä on semmoinen, tässä on varmasti luterilaisuuden ja ortodoksuuden ero, että kun minulla tulee ihminen ja sitten hän kysyy, että miten minä pääsen taivaaseen. Ei ole pitkä aika, kun minä olin maaseudulla, istuin yhden itse asiassa taisi olla Lapinlahden ja Iisalmen rajalla vielä yhden maatilan tuvassa istuin, menin ajokoira ajoi siellä jossain ja minä menin sitten käymään sen tuvassa. Ja sitten kun ihminen tajusi, että minä olen pappi, niin hän kysyi tämän kysymyksen ja sanoi, että kun tämä näyttää epävarmalta. Ja hän kysyi, että pääseekö tämmöinen ihminen taivaaseen. Niin minä sanoin hänelle tavallaan niin kuin luterilaisen papin sanat, että kuule, että jos on sinusta kiinni, niin et pääse, mutta kun se on Kristuksesta kiinni, niin sinä pääset. Hmm. Että kun ihminen siirtyy sitä niin kuin omien tekojensa ja omien voimiensa tarkastelusta Kristuksen varaan, niin sitten ihminen pystyy jäämään hänen varansa, joka tuli antamaan elämänsä juuri meidän syntisten puolesta. Hmm. Mutta ihmisellä on vastuu elämästään. Niin, kyllä. Että siinä mielessä nämä taitaa niin kuin mennä yksin. Niin. Minäkään sanonut, että ihminen niin kuin automaattisesti avaa sitä taivaan porttia. Niin. Sitä tiedetään. Niin. Mä sanoin, että sitä ei tiedetä. Jumalahan se päättää, onko jyvä vai akana. Niin. Ja ihmisen vaan täytyy tehdä parhaansa siitä. Niin. Mutta eihän se voi ajatella, että kaikki annetaan anteeksi, mä voin elää miten vaan. Eihän niin. Se niin ole. Niin, kyllä. Hmm. Niin. Niin ehkä se, miten minä olen itse hahmottanut sitä, on se, että kun joka sunnuntai saarnaa ihmisille, niin sitten että on semmoinen slogan oikeastaan, että
tehkää hyviä tekoja, koska te olette pelastettuja. Mm. Mutta älkää tehkö hyviä tekoja, että pelastuisi. Se motiivi on luterilaisella, että se tavallaan tulee siitä vastalahjasta Kristukselle, kun hän tuli ja sovitti minun syntini. Joo. Ja se on tosiaankin ei vastalahja, vaan lahja. Niin, niin kyllä. Että ei meillä ole mitään antaa sitten. No joo, niin. No joo, sitten erittäin mielenkiintoista keskustelua. Kiitos nyt jo tästä. Tämä on mahtavaa. Haluaisin sitten vielä niin kuin tarkennusta siihen, että kun luterilainen usko on minun näkemyksen mukaan, tai siis tämmöinen tunnustuksellinen luterilainen usko, missä otetaan tunnustus ja Raamattu tosissaan, eikä lähetä tämän maailman juttuihin mukaan, niin tämä niin kuin minun edustamani usko on, se piirtyy minulle yksinkertaisimpana mahdollisena kristiuskon muotona, koska niin kuin mä itse määrittelen, jos pitää nopeasti sanoa, että mitä usko on, niin se on sitä, että yksin Kristus, siksi olen kristitty tai siksi olen luterilainen. Ja Kristus minua varten pyhässä kasteessa, Kristus minua varten Jumalan sanan lupauksissa, Kristus minua varten ehtoollisessa, minua syntistä varten. Ja minun huomio kiinnittyy häneen ja minä uskossa tartun kaikkeen siihen, mitä hän on tehnyt. Ja hän saa sitten aikaan sen hyvän ja pyhän elämän, jos se on tullakseen se hyvä ja pyhä elämä. Eikä siis yksin Kristus, siksi olen luterilainen. Mm. Mulla on tämmöinen paukapää luterilainen ajatus, niin kuin, miten mä määritän kristiuskoa. Ja sitten kun minä katson ortodoksikirkkoa, minä muun muassa käynyt Venäjän Valamon saaressa ja sitten Suomessa tutustunut yksittäisiin ortodokseihin. Ja sitten minun on vaikea jotenkin saada semmoista niin kuin selkeää kuvaa, että miten ortodoksinen usko tiivistetään? Ei sitä ehkä pystykään tiivistämään niin yksinkertaisesti. Ja sitten, jos korostetaan yksin Kristusta, niin sitten jää kolmiyhteisen Jumalan kaksi muuta persoonaa huomioimatta, eli Isä Jumala ja Pyhä Henki. Mm. Ja meillä esimerkiksi kasteessa niin Pyhän Hengen vaikutus. Ja myös eukaristiassa, siinä kutsutaan Pyhää Henkeä. Mm. Pyhittämään ne lahjat Kristuksen ruumiiksi ja Kristuksen vereksi. Niin, niin. Ja niin kuin tuosta tuomiosunnuntaista jo sanoin, niin on hyvin paljon hengellisessä elämässä asioita, joita täytyy jättää Isä Jumalan ratkaistavaksi. Niin, niin. Mm. Joo. Mutta onko se niin kuin, niin jotenkin ortodoksisen kirkolla on niin kuin historia on pitkä, niin kuin menee niin kuin tosi kauas ja sitten tämä on niin kuin tosi... Kristukseen. Niin kyllä niin kuin toivottavasti kaikilla kristityillä. mutta se ajatus on myöskin, että niin kuin liturgian mukana kulkee myöskin Raamatun tekstit koko ajan. Että ja kirkkovuodessa niin, että se on erilainen ehkä, että tämä luterilainen tapa määritellä asiaa, niin on tämmöinen vähän niin kuin dogmaattisempi, että halutaan nostaa se ydin, se uskon vanhurskaus, että ihminen pelastuu nimenomaan uskon kautta eikä tekojen. Mm. Ja sitten ehkä se, onko se näkökulma sitten erilainen, koska... Mä veikkaisin, että se näkökulma on erilainen, ehkä korostuu sitten niin kuin se erilaisuus nimenomaan sillä, että ajatellaan, että katolisessa ortodoksessa kirkossa ne teot, niin kuin tekoja korostetaan. Mutta niin kuin mä jo aiemmin sanoin, että uskon ilman tekoja on kuollut. Kyllä. Ja näin mekin opetetaan, että hyvät teot seuraavat välttämättä uskoa. Kyllä. Se on meidän tunnustuksen meininki, mutta ne eivät ole osa pelastusta, vaan että ne seuraavat. Se on niin kuin tietenkin tämmöinen, joo. No sitten No se on, niin kuin sanoin, niin sitä on vaikea sanoa, että kuka pelastuu. Ei me voida ajatella, että jos mä teen näin ja näin hyvää ja olen tunnollinen kristitty ja luen ja teen kaikkea hyvää, niin sittenkään ei siinä voi olla, siitä voi olla varma. Niin. Se on Jumalan kädessä. Niin. Niin. Voisiko siihen sen... täytyy niin. turvautua niin. ja luottaa ja tehdä kaikkensa niin. eteen. Niin. Mä vielä jankutan, että ei voisiko sen kuitenkin sanoa niin, että se pelastuu, joka on osallinen Kristuksesta.
Kyllä, koska, niin voi sanoa. Niin, koska hän on kuitenkin meidän pelastuksemme. Kyllä, niin voi sanoa. Niin, ekumeninen päätös on tehty. Niin on tehty. Joo, kyllä. Joo. No sitten, onko luterilaisuudessa jotain semmoisia asioita, mikä olisi niin rakasta ja erityistä, minkä sinä olisit ortodoksina jotenkin löytänyt aarteeksi? No mutta oikeastaan mä oon havainnut sen, että monet vanhat virret, niissä on hyvin vahvasti ja vahva ja oikea sanoma. Mm. Että ne minä ajattelisin, että on, ja onhan siellä, kumpuahan sieltä välttämättä niin henkilöitä, jotka on kuin merkittäviä. Ajattelee nyt sieltä kotikulmilta niin Paavo Ruotsalainen, niin. Joka vaellus on kyllä esimerkillinen. Ja jos ajatellaan, että luterilaisessa kirkossa olisi pyhiä, niin mä ajattelen, että hän on semmoinen. Niin. Hänen muisto on säilynyt, sitten hänen elämänsä on esimerkillinen, vaikka siellä on tietysti puutteita, mutta eihän niin apostolit eikä kirkon pyhien joukkoon liittämät pyhätkään kukaan ole synnytön. Yksi Jumala on synnytön. Mm. Kaikilla on puutteensa, mutta sitten, että ne on tavallaan, että katsotaan taivaalle, niin siellä on talvi-iltana saatetaan nähdä tähtiä. Mm. Joku tuikkii kirkkaammin, joku himmeämmin, ja näinhän on meillä seurakuntayhteisössäkin, että joku siellä enemmän sitä Kristuksen valoa heijastaa kuin joku toinen. Mm. Ja samalla tavalla henkilöt, joiden hengellisen elämä muisto säilyy, niin ne on kyllä merkittäviä. Mä ajattelisin, että kun kysyt, että mitkä asiat, niin mä ajattelisin esimerkiksi Paavo Ruotsalainen ja Virret. Niin, Paavo Ruotsalaisen siihen tutulle Teleppäsen niitylle, niin siitähän matkaa sinun nykyiseltä kotipaikalta. Juu, ei ole pitkä matka, se on ihan niin niitä maisemia ollut, missä kyllä. alkoi. Ja minä ihmettelen oikeastaan, että luterilainen kirkko ei ole mitään pyhäkköä se Teleppäsniitylle rakentanut. On siellä ollut tilaisuuksia, mutta jotenkin mä ajattelisin, että eikö se ole aika pyhä paikka kuitenkin. Minä epä, että lähetyshippukunta voisi rakentaa. Joo, se on ihan totta, että se on niin kuin, se olisi hienoa asian kunnioittamista. Kyllä. Mm. Ja sen kyllähän paikatkin pyhittyy, kun ajatellaan, siellä rukoillaan riittävästi, niin tuntuu heti jo, että täällä on kun rukouksen tuoksu. Mm, mm. Tästä rukouksen tuoksusta tuli mieleen, että minulle henkilökohtaisesti ehkä merkittävin ortodoksinen aare on edelleenkin Jeesuksen rukous. Mm. Ja aikanaan luin nuorena vaeltajan kertomukset ja sitten siitä innostuneena rupesin rukoilemaan ihan tosissani. Herra Jeesus Kristus, Jumalan poika, armahda minua syntistä ihmistä. Ja rukoilen edelleenkin aina joka kerta, kun polvistun ennen messun toimittamista tai kun on sanottu ehtoollisen asetussana, että Kristus on läsnä oleva, niin mä rukoilen tämän rukouksen. Ja se on niin kuin minun mielestä hienoa, että minä voin niin kuin iloisesti hyvällä omalla tunnolla luterilaisena pappina niin kuin käyttää sitä. Ja se on yksi tämmöinen niin kuin kirkkojen ja eri tunnustusten välinen tapa, että me voidaan, sinä voit iloita Paavo Ruotsalaisesta ja Virsistä ja minä esimerkiksi tästä rukouksesta. Mutta mitenkäs muuten sitten tämä kristikunta ja niin kuin kristityt, mitä me voidaan tehdä ja mitä me ei voida tehdä yhdessä? No, mitä me ei voida tehdä yhdessä, niin riidellä. Mm. Koska kyllähän se on kiusaaja saatana meidän yhteinen vihollinen eikä toinen kristitty. Että kristittyjen täytyy keskenään, meillä on yhteinen vihollinen, eikä se ole toinen kristitty. Niin. Että yhdessä voidaan aina rukoilla ja tämmöisiä hengellisiä keskusteluja käydä. Kyllähän ne aina jotenkin liikuttaa meitä eteenpäin ja ehkä jotain kyseenalaista, jotain antaa vastauksina, että minusta äärettömän tärkeää. Entä sitten tämmöiset, että kristityt yhdessä puolustaisi vaikka kristillistä avioliittokäsitystä,
Kyllä. Ja, tai vaikka, että sananvapaus. Kyllä. Mutta että kuinka äänekkäästi eri kirkot sitten on siinä mukana? Että onko meillä myös pelko siinä, että jos yhteiskunnassa puhutaan jostain asiasta, niin sitten, että kun me nähdään se aggressiivinen reaktio, että sitten hyökätään vaikka Päivi Räsästä vastaan, niin sitten vaikeneeko ortodoksikirkko tai katolinen kirkko tai jotkut muut kirkot, että se sama aggressio ei kohdistu meihin, tai maine ei mene? Onko semmoista näkyvillä? No en sanoisi. Se on kyse, että jos niin kuin kohdistetaan meihin, niin silloinhan tietenkin puolustaudutaan, mutta se on vähän vaikea mennä esimerkiksi Päivi Räsäsen asioihin, koska siinä minun ymmärtääkseni kyllä pitäisi luterilaisen kirkon piispainkokouksen ottaa kantaa niin kuin hänen puolestaan. Niin. Että se on vähän vaikeaa mennä toisen kirkon asioihin, kun ei se ole meidän päätettävissä. Niin, niin. Kun me päätetään opistakaan niin, sillä tavalla. Niin, ja niin. Sitten kirkkokäsitys papisviraasta ne on erilaisia. Ja mysteeriosta, sakramenteista se käsitys on erilainen, niin ei sitä tavallaan toisen, ei voi mennä, jollei pyydetä sitten, niin. Että tehdäänpä tässä yhteinen niin, julistus. Kyllä. Silloin kyllä voi. Niin. Äsken unohdin kysyä just näistä niin kuin sakramenteista, että onko ortodoksien ja meidän luterilaisten käsitys kasteesta ja ehtoollisesta kuinka erilainen? Mä nimittäin olen muutaman kerran huomannut, että jotkut ortodoksipapit eivät tiedä, että luterilaiset opettaa, että ehtoollisessa on Kristuksen ruumis ja veri. Että se tavallaan ei, että meillä ei ole tämmöistä protestanttista tai reformoitua käsitystä, vaan meillä on raamatullinen käsitys sitä asiasta. No se on varmasti niin, mutta tuntuu, että kaikki, ainakin vanhana aikana kaikki ei ole sisäistänyt. Mä muistan Valamossa ollessa, niin mä olin itse asiassa pappisseminaarissa vielä. Ja siellä oli joku semmoinen ekumeeninen tilaisuus ja siellä oli, meillä toimitettiin aamulla liturgiasti myöhemmin katoliset toimitti, luterilainen toimitti talvikirkossa ja siellä oli laitettu pöytä niin kuin ikonostasi eteen. Ja sitä annettiin ehtoollismalja sitä palvelusta varten ja sitten sinne jäi Kristuksen verta ja se pappi sanoi, että minkä mä tämän panen. Niin. No minä sanoin, että meillä kyllä papisto nauttii siihen, niin sanoin, että eihän tätä rupea juomaan ja vei vessanpöttöön. Niin se on. Se ei minusta todista siitä, että sitä pidetään. Niin mutta hän ei ollutkaan luterilainen. Niin, no niin. Uskallan sanoa näin, koska... Joo, kyllä. Ei ollut sisäistänyt sitä sakramentin pyhyyttä. Niin, kyllä. Ja sitä täytyy laittaa viiniä niin paljon, että Kristuksen verenä pystyy sen nauttimaan. Kyllä. Ei sitä tarvitse laittaa piripintaan. Joo, juuri näin on se tilkka. Luterilainen ohje, että Lutteri tätä itse asiassa paljon pohti, ja luterilaiset silloin, ja meillä on selkeä ohje siitä, että selkeintä on nauttia aina aineet seurakunnan nähden loppuun. Niin. Silloin ei jää turhia kysymyksiä heti, niin, juuri heti. Näin. Niin, kyllä. Niin kuin meillekin tapahtuu. Niin. Joo, ja niin kuin, siis siksi kysyn näistä kasteista ja ehtoollisesta, että... Kaste on kyllä semmoista ihan selkeää, että jos on isä ja pojan, mutta olihan tässä välissä esimerkiksi semmoinen kuin Suokon autio, en muista hänen etunimeä, oli Sonkajärvellä ja kyllähän aivan omilla sanoillaan. Niin, luojan lunastajan ja pyhittäjän nimen niin, tässä hän kastaa. Ei, ja se on isän ja pojan ja pyhän niin, nimen. Kyllä. Se on yksi... Ihan niin kuin Raamattu opettaa. Niin, kyllä. Sen mukaisesti. Että jos se toimitetaan sillä tavalla, niin kyllähän ne hyväksytään. Niin, kyllä. Ja ehkä tässä niin kuin luterilaisesta näkökulmasta... Tässä on nyt uutta, että tämmöistä on alettu keksiä, että miksei ne hyvät vanhat sanat riitä. Niin, miksei Kristuksen sanat riitä. Niin, miksei Kristuksen sanat niin, riitä. Niin, luulosti se riittää papille. Niin, ja Raamattu opetus muuten. Niin, kyllä. Olipa kyse sitten... Noista ehtoollisasettumissanoista tai sitten pappisvirasta. Niin, kyllä, juuri näin. Ja sitten niin kuin tietenkin näitä niin kuin on mielenkiintoinen keskustella tästä. Mulla tulee mieleen 1500-luvulta, mä itse luin tätä keskustelua varten uskonpuhdistajien
kirjeet Jeremias toiselle Konstantinopoliin. Patriarkka. Niin, kyllä. No. Ja sitten kun tämä patriarkka sitten vastaanotti ne kirjeet, se oli jännä tämmöinen ekumenni juttu, että käytännössä niin kuin, no, sehän jäi kesken se keskustelu. Kyllä. Ja eihän siinä päästy mihinkään sopimukseen, mutta luterilaiselta kannalta niin kuin, tavallaan kysyttiin vähän niin kuin vääriä kysymyksiä, ja patriarkka ei oikein niin kuin ymmärtänyt, että mitä nämä edes kysyy ja miksi niin. Ne kysyy näitä. Niin. Ja mä ajattelin, että tämä on niin kuin semmoinen iso juttu, mutta sielläkin kysyttiin nimenomaan Augsburgin tunnustuksen, lähetettiin Augsburgin tunnustus käytännössä, ja siihen saatiin sitten jonkinlainen vastaus. Kyllä. Sitten myös se, että todennäköisesti patriarkaatti oli aika heikossa tilanteessa, että oliko siellä sitten oikein vahvoja teologeja niin, siinä niin, vaiheessa. Niin, kyllä, kyllä. Sekin myös. Kyllä, mutta niin kuin, siis mä itse ajattelen, että kun meillä on nämä siis puhdas evankeliumi ja sitten kaste ja ehtoollinen, se on niin kuin luterilaisuuden tämmöinen ekumeninen moottori, kyllä, millä niin kuin skannataan kaikkia muita kirkkoja aina. Jotenkin mä en tiedä, onko meillä oikeutta tehdä näin niin kuin. Se on vähän röyhkeitä pieninä kirkkoina, jotenkin niin kuin vanhoja kirkkoja tarkastella, mutta näin se menee. Mm. Ja sitten ehkä se isoin kysymys minulla on ortodoksisuuden suhteen nimenomaan se, että kun se on vähän epäselvä se, nimenomaan se, niin kuin puhutaan jumalallistumisesta, ja että onko se pelastuksen tie sitten yksin Kristuksen varassa vai onko se myös ihmisen, että onko se yhteistyötä vai ei. Ja se on meille luterilaisille niin kuin semmoinen synergiaa, Jumalan ja ihmisen yhteistyö. Niin, onko se synergiaa? On. Niin ja sitten meillä itse asiassa sana synergia vähän pelätään. Niin. se, ja ehkä, no niin, mutta hyvänen niin. Aika, että ei sitä liturgian palvelustakaan toiminta, ei ne muutu ne ehtoollislahjat Kristuksen ruumiiksi ja vereksi, jos ei ole toimittava pappia. Niin, no siinä tarvitaan yhteistyötä. Niin, kyllä. Niin. No joo, mutta ja samalla tavalla, niin kuin puhuin tuosta näistä valmistussunnuntaista, niin siihen katumukseen ja paluuseen, niin siihen tarvitaan aina ihmisen tahtoa, niin. Omaa tahtoa. Sitä ei monta kertaa tule ajatelleeksi, että kuinka monta päätöstä me tehdään päivällä, joka on siunattu päivä. Nousenko vuoteesta vai enkö nouse? Puenko vai enkö pue? Luenko aamurukoukset vai enkö niin. Ja siitä eteenpäin, mitä minä sanon, mitä minä jätän sanomatta. Niin. Ja tavallaan se on niin kuin sirkuksella semmoisella narulla kulkee tasapainoilija, niin se hengellinen elämä on sitä tasapainoilua niin. Narulla, että kaadutko sinä hyvän päin vai oletko kallassa niin, paha? Niin. Joo, mutta aivan erinomainen aihe, koska taas sitten, niin kuin, mikä minua auttaa tässä, niin kuin, mikä on tämmöinen luterilainen ajatus niin kuin siitä, että mitä ihminen voi tehdä ja mitä hän ei voi tehdä. Puhutaan sidotusta ratkaisuvallasta, että meidän ratkaisuvalta on tässä niin kuin ylhäältä alaspäin ja alhaalta ylöspäin, eli ihmisen ja Jumalan välille niin kuin me perisynti estää meitä tekemästä ratkaisua. Jumalan tämä pyhä hengen täytyy herättää meidät. Kyllä. Ja sitten luterilaisen ajatuksen kuuluu sitten se, että niin kuin horisontaalisessa tasossa just tässä, että mennäänkö me kirkkoon ja luetaanko me Raamattua ja rukoillaanko, annetaanko me Jumalan pyhien lahjojen vaikuttaa meihin, niin siinä meidän ratkaisuvalta ei ole sidottu, niin kuin nytkin. Sitä varten Jumala antoi ihmisille vapaan tahdon. Niin. Sitä käytetään joko hyvään tai pahaan. Monta kertaa kuulee ihmisiä sanoa, että mulla ei ole tähän aikaa. Ihmisillä on aikaa hyvään ja pahaan juuri niin paljon kuin haluaa. Niin. Ehkä tästä, just tässä on semmoinen hienoinen ero. Että se on ajatus, luterilainen ajatus on se, että me löydetään Raamatusta sidottu ratkaisuvalta. Että se on osittain vapaa, mutta suhteessa Jumalaan se on niin, että Jumala yksin pystyy sen, että Jumala tekee meidän puolesta valinnan ja ratkaisun niin kuin loppujen lopuksi. Ja me voidaan tehdä kyllä niin kuin paljon horisontaalisesti. Kyllä. Mutta kun tämäkin osoittaa, että sana synergismi on melkein kirosana monille luterilaisille teologeille. Ja sitten kun tavallaan kuulee sen selityksen, niin sitten siinä ei olekaan kysymys siitä samasta, mitä että siinä itse asiassa se sisältää niin kuin äskeisessä lauseessa myös sen, mitä niin kuin mekin opetetaan. Niin, että eihän ihmisen tarvitse astua, kun se askel. Jumala astuu monta askelta ihmistä vastaan. Niin. Joo, ja sitten se on Mutta se on ihmisen tehtävä se valinta. Niin. Ihmisten on astuttavaa.
eteenpäin. Muutenhan se niin kuin toteuta sitä vapaan tahdon valintaa, mikä meille on annettu. Niin, ja sitten mä itse sanon vielä yhden kuvan, että yksi ruotsalainen piispa Bo Järts, niin hän kuvaa yhdessä kirjassa, että kuvaa niin kuin omaa valintansa näin, että hän oli ruosteinen peltipurkki tunkiolle ja sitten Kristus tuli ja näki minut ja otti minut omakseen ja sen jälkeen mä olin hänen omansa. Mm. Että niin kuin tavallaan siis tässä on myös se Jumalan näkökulma, että jos me ollaan niitä kadotettuja helmiä ja peltoon kätkettyjä aarteita, niin että Jumalan näkökulmastahan eihän maan tomu voi mitään. Vaan Jumalan täytyy herättää meissä se, Jumalan täytyy antaa meille se jalka, jolla me astutaan se askel. Että se on, no joo, mutta täällä kirjastossa on Lutherin sidottu ratkaisuvaltakirja, niin hän selittää siinä tätä asiaa. Eikä hän pysty sitä selittämään minun mielestä. Mutta niin kuin, pyrkii. No joo, pyrkii. Ja se ajatus on kuitenkin siis se, että lopulta niin kuin usko Kristukseen ja hänen ansionsa on se asia, mikä pelastaa, ei meidän filosofiat tai teologiat, vaan se, että se mennään sinne ytimeen. Niin tavallaan teologiassakin tai uskossa on kaksi tapaa. Toinen on semmoinen, että me otetaan vaan ihan puhtaasti vastaan. Niin. Toinen on sitten taas tavallaan, että ruvetaan niin kuin palottelemaan ja mietitään, että mikä tämä on. Että se on se teologien tapa lähestyä asioita, että jotenkin järkeistetään niin pitkälle, kun sitä voidaan järkeistää, mutta eihän Jumalaa lopulta voi käsittää niin termein, eikä ihmettäkään. Niin, että, niin. Että ne on. Eihän se ihme olisi ihme, jos ei voitaisiin. Niin, että ei ole tarkoitettu pohdittavaksi, vaan vastaanotettavaksi. Niin, kyllä. Siis se on niin, ihan hyvin kyllä sanottu. Mä vielä yhden teologisen kysymyksen. Mä kohta esitän, mä pitää ruveta lopettelemaan, että ei mene liian pitkälle, mutta niin kuin minun käsitys Jumalan palveluksesta, niin kuin, ja mehän kutsutaan sitä messuksi, on se, että siinä Kristus laskeutuu alas sanan ja ehtoollisen kautta, niin että hän antaa ruumiinsa ja verensä. Hän niin kuin alas laskeutuneena palvelee syntisten ihmisten joukkoja ja tekee ihmisistä armahdettuja syntisiä. Tämä on niin kuin minun jumalanpalvelusteologia. Ja sitten mä oon kuullut, että onko ortodoksinen ajatus niin kuin toisinpäin, että siinä niin kuin jumalanpalveluksessa seurakunta nousee ylös korkeuksiin. Onko tämä väärä? Ei. Joo. Kyllä pyydetään pyhää henkeä laskeutumaan ja tietyt osat, oikeastaan piispallinen palvelus osoittaa sen Kristuksen läsnäolon, koska piispa käyttää piispan tunnuksena semmoista homoforia, tietynlaista vaatetta ja silloin kun Kristus on sanassaan läsnä, eli luetaan evankeliumissa, riisutaan pois. Kristus on sen sanan kautta läsnä. Sitten myös kun pyhitetään ne lahjat, niin se on poissa. Se on silleen symbolisesti, mutta en mä usko, että suuri osa ortodokseistakaan tietää tai hahmottaa sitä sillä tavalla. Kuuntelee sitä palvelusta ja sitten oikeastaan se palvelus on sillä tavalla minusta tärkeää, että siinä ollaan niin kuin ajan ulkopuolella, siinä 8. päivässä. Ja sen vuoksi ei pidä katsoa kelloa, että paljonko tässä nyt on mennyt tämän palveluksen toimittamiseen, vaan täytyy vaan nauttia siitä rukouksellisesta läsnäolosta ja yhteydestä toisiin ja Jumalan läsnäolosta omissa lahjossaan ja myös sanansa kautta. Maistella sitä, nauttia siitä. Joo, ja tämä 8. päivä, niin eikö se tarkoita sitä, että se on ylösnousemuksen päivä, se on uuden luomakunnan ensimmäinen päivä. Ajan ulkopuolella niin. On 7. viikonpäivä, niin se on se 8. Niin, kyllä. Ja sitten siitähän tulee myös ne kaikki 8-kulmaiset kastealtaat ja näin, jotka on, niin kuin, joihin mekin viitataan opetuksessa, kun mennään sinne. Kyllä. Sinne. Ja vanhan kirkon, mitä Ravennassa esimerkiksi on, ne kastekappelit 8-kulmassa. Niin, kyllä. Joo, eli taivas laskeutuu maan päälle myös teille. Kyllä, taivas laskeutuu maan päälle. Niin, joo.
No tietysti tavallaan se on sitten kohoamistakin, ja sehän niin kuin näkyy kirkon arkkitehtuurista, että tuota, sinä jättäät sen maallisen ja profaanin ja tulet sitten taivaalliselle. Ja vanhassa luterilaisessa kirkossa Suomessa täällä ympärinsä näkee, esimerkiksi Lapilahdella mun kotikunnassa näkyy oikein hyvin. Se kirkko on siellä keskellä kylää ja se on rakennettu, siihen on tehty sellainen taso, joka on korkea, missä joudut nousemaan. Ja sä pääset sinne kirkkomaalle, joka on pyhitetty sitä kirkkoa varten. Sitten sä joudut vielä asumaan toiset askeleet, että sä pääset sinne itse kirkkotilaan. Ja sitten meillä on vielä, että jos sinä tulet ehtoolliselle, niin sitten on vielä ne askelmat. Niin, että, niin. Että siinä on tavallaan kolmeen kertaan nousua. Että sinä, niin kuin, kyllä sinä siinä mielessä kohoat niin kuin Kristuksen luo saamaan Kristuksen ruumiin ja veren. Mutta muuten ne kyllä katsotaan, että taivaasta niin, saadaan niin, se niin, kyllä. Pyhitys niille. Niin, niin. Niin vanha luterilainen hengenen laula, että niin alhaalla ei kenkään kulje, etteikö siellä Jeesus olisi. Se on, se on kaunis kuva siitä, että hän tulee maan alimpiin kolkkiin. Kyllä. Mutta sitten viimeinen kysymys, että jos Jumala antaisi hetkeksi kaiken valtansa sinulle ja saisit perustaa utopian kristikunnasta, niin miltä se näyttäisi Suomessa? Pitäisi palata alkukristilliseen elämään, mutta ei Jerusalemin seurakunnan. Nehän Kristuksen toisen tulemisen odotuksen rupesi hassaamaan kaikkia. Sen vuoksi Paavali otettiin niin hyvin vastaan, kun hän keräsi Jerusalemin seurakunnalle varoja. Niin, mutta niin. Että järkevästi toimien oltaisiin yhtä. Toisia rakastaen, toisia kunnioittaen. Yhdessä työtä tehdä. Niin. Joo. Niin, ja sitten kun on kysymys utopiasta, niin en kysy, että miten se tapahtuu. Se on, ja mä luulen, tämä on kaikkein, tämä on hyvä rukous kaikille meille kristityille, että me yhtä oltaisiin. Niin, yhtä Jumalan sanan totuudessa, että se, koska sitten yhtä oleminenkin on helposti sitä, että me luovutaan totuudesta ja sitten meillä on kuitenkin jokaisella henkilökohtainen velvollisuus olla johdonmukaisia. Kyllä. Ja kyllä. Seurata totuutta. Mutta meille on totuus annettu Pyhässä Raamatussa. Kyllä, kyllä. Kiitos Metropolitta Arseeni. Oli oikein miellyttävä hetki keskustella sinun kanssa ja Kristus kanssasi. Kiitos kutsusta. Että oli myös omalta puoleltani koin tämän myönteisenä ja olen kiitollinen kutsusta. Kiitos. Ja kiitos myös Studio Kryptan katsojille. Toivottavasti jaksoitte katsoa tämänkin loppuun ja muistutan vielä www.studiokrypta.fi. Osoitteesta löytyy kaikki nämä sarjat ja videot. Ja sitten muistakaa YouTube-kanava. Sieltä klikkailkaa oikeita paikkoja ja sitten muistakaa taloudellinen kannatus, että saadaan näitä ohjelmia tehtyä. Kiitos. On Jeesus lunastuksen jo täysin täyttänyt, on ristin kautta rauha rakennettu. Siis miksi murehdinkaan, on kaikki hyvin nyt, on muuri väliltämme murennettu. Nyt päivä on jo tullut, yö poissa kokonaan. On vankeuden vanginnut Jeesus kuollessaan. Hän kaikki vangit vapauteen päästi. Nyt täysi on jo kaikilla lapsen oikeus. Kun Jeesus hankki meille sovituksen, niin turha oli pelkoni, turha ahdistus. Kun mietin, kuinka saisin armahduksen,
kun eivät pyhitys, parannus tai kyyneleet. Tai usko kuuliaisuuskaan rauhaa tuottaneet, saan Kristuksessa autuas jo olla. Ja on jo annettu ansioilla voi, en koskaan saada valtakuntaa taivaan. Kun isä pojassansa jo suosionsa soi, saan kaiken perinnöksi ilman vaivaa. Sä ensin annoit armon, vaan silti yritin. Ja orjan töissä armoa turhaan anelin. Ja rakkautta ansaitan näin tahdoin. Vaan ennen kuin on maailma ollut luotukaan, mä pääsin lapseksesi Kristuksessa. En siitä tiennyt turhaan, jäin yksin suremaan. Tein työtä ankarassa orjuudessa. Nyt neuvojasi hiukan jo vihdoin avistan. Aivan kaikki armoa Herran Jumalan, siis armostasi ainoastaan kiitän. Ei autuaksi kuolema muuta minua, jo täällä autuudensa Jeesuksessa. Herran viha sammui, en tunne pelkoa. Sain turvan yksin Herran uskoessa. Pois pyyhki veri Jeesuksen velkakirjani. Se poisti tuomion, joka meitä uhkasi. Ei armahdettu tuomiolle joudu, vaan Herra suojaa tieni, kun täällä matkaa teen. En muuta turvaa löydä maailmasta. Ja siihen asti, kunnes käyn luokses taivaaseen, estäthän minut ansaan joutumasta. Niin etten omin voimini luota milloinkaan, ja etten kiinny turhuuteen tämän erämaan, vaan luoksesi jo iloisesti kaipaan.